Sitten on vielä klassinen, tämäkin varmasti monia mietityttä, että onko se isompi aina parempi? Ja nyt isommalla tarkoitetaan isompaa penistä, Kyllä. joista 36% on ollut että samaa mieltä ja 64% kuitenkin sitten ollut eri mieltä. Ja tässä on varmaan tärkeää niin just puhua, että isompi on parempi. Ja tähän niin varmaan hyvä purata. Mistä se Vilho ajattelet on Kyllä mä luulen, että tässä tullaan taas sen ehkä sen aikuisviihteen suuntaan aika vahvasti. Tämä on kuitenkin asia, mitä on niinku tutkittu ja kysytty niinku aika laajasti. Pääsääntöisesti nyt täytyy todeta tietysti, että tutkimus on näissä hyvin vanhakantaista ja melko tämmöistä niinku heterokeskeistä. Pääsääntöisesti kysytty niinku naisilta. Ja siinä mielessä tietysti vähän rajoittunutta. Voi olla, että on nykyään sitten kysytty kyllä muiltakin sukupuolilta, mutta luulen, että vastaukset on melko samoja sit niissäkin ympyröissä. Mutta aika yksikantaan on ollut, että se koko ei ole niinku ainoa selittävä tekijä. Toki siellä mainitaan, että kyllä silläkin merkitystä jonkun verran on, riippuen sitten tietysti vähän myöskin siitä, kuka on vastaamassa. Tässä on ehkä se yhteensopivuus on niinku ehkä semmoinen merkittävämpi tekijä. Mutta kyllä niinku pääsääntöisesti muut ominaisuudet seksuaalisuudessa ja seksissä on niinku tärkeämpi kuin pelkkä koko. Mutta tämä tietysti tulee sieltä pornosta sillä lailla näyttäytyy ja siellä niinku sitä paljon korostetaan ja ikään kuin niin visuaalisesti kuin repliikkien tasolla. Ja siinä varmaan on niinku iso lähtö tälle myytille. Mutta tosiaan se, että semmoiset niinku erilaiset taidot, ja nyt ei välttämättä tarvita niitä akrobaattisia temppuja jälleen kerran pornosta, vaan ehkä enemmänkin taidot niinku lukea toisen tilanteita ja kommunikoida ja olla läsnä ja olla rentoa ja olla niinku sillä lailla niinku mukana menossa. Niin nämä on ehkä niitä taitoja, mitä niinku tarvitaan, ei niinkään sellaisia teknisiä kikkoja. Niin kyllä niillä on niinku enemmän merkitystä. Ja sitten seksi on paljon muutakin kuin vaan penistä ja ehkä vaan yhdyntää myöskään. Et se, että niinku on paljon muita asioita, mitä voi tehdä siellä puolella, on niinku sellaisia taitojuttuja. Et suurin osa, nyt jos ajatellaan taas tämmöistä niinku heteroyhdyntää, niin suurin osa naisistahan ei välttämättä laukea siinä niinku sillä konstilla, vaan siinä voi olla muita keinoja sitten käytettävissä. Ja sitten varsinkin niinku, jos puhutaan niinku miesten välisestä seksistä tai muuten, niin sit siellä vielä enemmän ehkä korostuu sitten erilaiset variaatiot. Että. Niin ja tässäkin, niin kun puhutaan tälle heteronormatiivisessa asetelmassa, niin hyvä muistaa myöskin se, että muistaakseni emättimen keskimääräinen pituus on 6-12 senttiä. Tämäkin on monesti, mikä, niin kun, jos tässä niin kun skeemassa sitä puhutaan, niin hyvä